Hei! Meillä on tullut paljon kyselyitä valoimpulssihoidosta ja mä ajattelin nyt tässä kertoa ja näyttää teille, että miten se toimii ja miten se tehdään. Eli meillä on laitteena tällainen eStyle valoimpulssilaite. Tämä on markkinoiden tehokkain laite. Tällä voidaan tehdä ihan karvanpoistoa niin kuin me tänään tehdään. Siitä mä kerron kohta lisää. Mutta laitteella voidaan tehdä myös ihon kiinteytyshoitoja ikääntyvällä iholle. Sillä voidaan hoitaa laajentuneita verisuonia kasvoilta ja tämän lisäksi vielä voidaan hoitaa tulehdusvaiheessa olevaa aknea. Näistä voidaan katsoa sitten, että jos myöhemmin vaikka kerron lisää. Tämä toimii parhaiten silloin, kun meillä on tummat karvat ja vaalea iho, niin kuin tänään meidän mallilla on. Mutta toimii myös sitten vaaleampaankin karvaan. Eli laitteen toimintaperiaate on se, että valon lämpöenergia imeytyy karvan väriaineeseen. Ja se karvan väriaine kuljettaa sen valon lämmön sinne karvatuppeen, jolloin sieltä karvatuppen alta tuhoutuu semmoinen proteiini, joka sille karvalle antaa kasvumahdollisuuden. Tämän ansiosta, sit kun se saadaan tuhottua, niin se sama karva ei kasva enää. Mutta nyt tietysti kun me käsitellään yhden kerran tämä alue, niin tällä kerralla ihmisellä ei ole kaikki karvat ei kasva kerralla samaan aikaan, vaan seuraavat karvat tulee siinä 2-3 kuukauden päästä, jotka sitten pitää käsitellä kun ne on taas pinnassa. Eli hoito toistetaan sellaisen noin sanotaanko 5-8 kertaan keskimäärin. Pikkasen riippuu siitä, että kuinka tiheeseen asiakas käy, kuinka paljon sitä karvaa on ja mitä käsittelyitä on siinä väleissä tehty. Suositeltavaa on tätä valoimpulssin yhteyteen, niin tähän ei yhdistetä sokerointia, vaan aina hoitojen väliajoilla se karva sheivataan. Ennen kuin asiakas tulee valoimpulssihoitoon, niin asiakas voi sheivata sääret valmiiksi tai sen kyseessä olevan alueen, mikä sitten käsitellään. Siihen voi halutessaan jättää pienen alueen, missä on karvaa niin, että me nähdään, minkä tummunen ja kuinka tuuhea se alue on. Mutta pääsääntöisesti niin lähes koko alue on hyvä olla sheivattu. Siinä hoitoa tehdessä, jos sitä alkaa sheivailemaan, niin se voi pikkasen olla ärtynyt, joten se on parempi tehdä, että se on tehty ennakkoon. Oikeastaan muuten asiakkaan ei tarvitse tähän hoitoon valmistautua. Nyt me tästä aloitellaan. Otan meidän mallin tähän petiin ja katsotaan pikkusen, että miten tämä homma toimii ihan käytännössä. Eli tässä on meidän asiakas. Hänellä on aika tällaista pientä karvaa, niitä on kyllä kasvateltu ja ei ole sokeroitu pitkään aikaan, eli asiakas on ihan höylällä niitä höylännyt. Täällä näkee, että siellä on osa joukosta on hyvinkin tällaista tummaa, sitten sieltä löytyy joukosta tuollaista vaaleampaa. Veikkaan, että nyt ihan ensimmäisillä kerroilla niin lähtee ensimmäisenä tuhoutumaan nämä tummat karvat ja vaaleiden kanssa joudutaan varmasti tekemään aika paljon enemmän työtä. No niin, eli nyt lähdetään hommiin. Höylätään ensin jalat, laitetaan suojakeeli, suojataan silmät sekä asiakkaalta että minulta. No niin, sitten katsotaan pienet karvat. Tämä tarkennus tehdään joka tapauksessa, vaikka asiakas olisi kotona jos sheivannut, niin tehdään loppusiistiminen, että siellä ei sellaisia kovin pitkiä karvoja enää olisi jäljellä. Näin. No niin, sitten aloitellaan laittelemaan geeliä. Tämän geelin tarkoituksena on se, että se suojaa ihoa tuolta valon kuumuudelta, mutta samalla se myöskin sit levittää laajemmaksi tuon valon spektrin. Hoito tuntuu itsessään aika sellaiselta niin kuin pistemäiseltä, että ihan niin kuin se tulisi tavallaan vaan pieneen kohtaan, mutta siellä ihon alla se leviää ja se menee se vaikutus kyllä leveämmälle. Geeli on levitetty tasaisesti asiakkaan säärille. Nyt annetaan asiakkaalle suojalasit. Mä suojaan omat silmäni ja lähdetään tekemään. Nyt laitan koneen päälle. Tästä kuuluu aika iso hurina. Toivottavasti mun ääni kuuluu tän yli. Sitten päästään aloittelemaan itse hommiin. Eli täältä mä lähden nyt sitten kokeilemaan. Tällaisella miedolla voimakkuudella lähdetään liikkeelle. Miltä asiakkaasta tuntuu? No tää on aika lämmin, mutta ei niinku muuta mitään. Okei, miltä susta tuntuu, jos mä pikkasen koittaisin seuraavaa voimakkuutta? No koita vaan. Joo, eli laitetaan pikkasen sinne lisää ja katsotaan, että miltä se sitten. No niin. Nyt se vähän nipisti. Okei, no olisiko tää kuitenkin sellainen, että sä sietäisit tämän voimakkuuden? Kyllä vain. Eli tää on sitten nyt ainakin tässä kohtaa sopiva. Jotkut kohdat on pikkasen herkempiä ja jotkut on sitten paremmin sietäviä. Eli voidaan sitten säädellä tässä matkan varrella. Mutta tällä keinoin nyt sitten näin me käydään läpi tää koko jalka niin, että saadaan kaikki karvat käsiteltyä. Hyvin näkyy täällä hoidon tulos heti. Tänään ei ole sitten suositeltavaa käydä kuumissa pylvyissä, saunassa tai mitään hikiliikuntaa ei ole hyvä harrastaa. Hoito on nyt sitten saatu päätökseen. Eli nyt sitten nämä karvat tästä
kasvaa pois muutaman 2-3 viikon kuluessa. Täällä on paikoin tuossakin tällaista pientä punotusta, mutta se ihan tän illan aikana laskee. Toisille ei tule juurikaan, ja sitten jos on oikein tiheätä tummaa karvaa, niin se voi olla pikkasen semmoinen punakan oloinen sen illan aikana. Saatiin sitten hoito tehtyä ja asiakas matkaan. Tän asiakkaan kanssa tavataan varmaan sitten 2-3 kuukauden päästä, kunnes nyt sitten on nämä karvat tippuneet ja uudet kasvaneet tilalle. Joskus voi olla hyvinkin sellainen asiakas, jolla on erittäin tuuheet tummat karvat. Yleensä ne kasvaa pikkasen nopeammin, että ensimmäinen hoitoväli voi olla jopa 6-8 viikkoa. Siitähän tää on kiva hoito, että sillä ei ole väliä, kuinka pitkän välin asiakas haluaa pitää. Eli nyt voidaan pitää semmoinen 2 kuukauden tauko, mutta ei ole mahdotonta, että asiakas palaisi hoitoon vaikka puolen vuoden päästä. Nämä karvat, mitä me tänään käsiteltiin, niin ne on nyt done. Eli niitä samoja karvoja ei enää tarvitse toistaa. Seuraavat karvat sitten seuraavalla kerralla. Varatkaa aikaa netistä ja laitelkaa lisäkysymyksiä, vastaillaan mielellämme. Raskaana ollessa tätä hoitoa ei tehdä. Se on oikeastaan ainoita esteitä. Sitten ehkä jotkut tällaiset rankemmat lääkehoidot tai lääkekurien aikana niin ei suositella. Näin, mukavaa kevään jatkoa ja palataan.